vitun gang squad. Vittu Pelles on mun lössi. Ja kun mä rullaan, niin mulla on mukana mun lössi. Pistä listalle plussata, mulla on mukana mun lössi. Koska silloin jos me tullaan, niin mulla on mukana mun lössi. Poika en mä tiedä suusta, mut mulla on mukana mun lössi. 1 jäbä reinaa backi teiliin, 2 jäbää pelaa flatti skeittiin, 3 jäbää YouTubisella. Koittaa sätää luurista bluetoothi pelaa, 4 pomputtaa pallo, 5 pitäis kohtuulla alkos, 6 jossain notkuu, mä sanon katto loppuu tän jakso. 1 rupee sytyttää, 2 tulee kysymään, onks sulla paljon tarjo? Lös, jos joku pelle täällä selvää, mun kertsistä ei saa. Anna selvitä mitä meinaa, 100 jäbää remmissä, kellään ei messissä heilaa. Mikä sun jengissä reistaa? Vaik ei tunneta sulta soittaa siitä, mitä musta kuulee, ja massa tullessa on kun se ei oo.